Arvoisa puheenjohtaja ja valtuutetut, tässä on hirmuisesti hyssytelty tämän pyöräilyn puolesta, niin haluan ottaa pikkusen kantaa autoilijana ja jalkamiehenä. Sellaisiakin nimittäin tässä maassa on. Auto ajoi polkupyörän päälle, luemme usein sen otsikon. Mutta kuitenkin totuus on, että monet polkupyöräilijät terrorisoivat katuja ja liikennettä. Auton takaa saattaa sujahtaa yhtäkkiä polkupyörä tuplanopealla autoon verrattuna vaihdepyörä 30-40 kilometrin tuntinopeudella ja kiepsahtaa nopeasti suojatiellä autoilijan eteen. Siinä ei kovinkaan paljon tehtävissä. Pyöräilijät ei maksa mitään, ne pummaavat oikeastaan autoilijan maksamilla kaduilla. Nyt kadusta on viime päivinä varattu isoja osia pyörille. Ne tukkii autoilun, aiheuttaa lisää ruuhkia, kaasuja ja niin edelleen. Pitäisikö pyörät rekisteröidä ja panna verolle niin kuin autokin, kuten monessa maassa? Entä nopeudet? Pitäisikö nopeusrajoituksia laittaa? Tällainen vaihdepyörä saattaa painaa 4-50 kilometrin tuntinopeudella suoraan melkein ihmisjoukkoon pahimmillaan. Entä syksyllä, kun asfaltti jäätyy? Miten sitten käy näille keskelle autotieltä tehdyille pyöräväylille, joita nyt on sinne maalattu? Tämä pyöräilijät vaatisivat koulutusta ja poliisin pitäisi valvontaa. Ja lehdistö voisi panna ihan oikeita otsikoita lehtiin, jossa lukee, että pyöräilijä ajoi auton alle, eikä niin, että auto ei ole pyörän päälle. Tämä pyöräilystä. Kiitos. Kiitos. Keskustelemme siis ympäristöraportista. Valtuutettu 3.